marraskuussa julkistettiin tämä meidän Sustainability Playbook ja siihen liittyvä työkirja. Ja yhtenä, voisi sanoa, että yksi tausta, miksi me lähdettiin tähän liikkeelle, on tietysti se, että me nähdään, että suomalaiset yritykset on lähtökohtaisesti vastuullisia. Suomalaisilla yrityksillä olisi mahdollista kilpailla vastuullisuudella, mutta sitten taas meidän yrityskyselyn mukaan yritykset kyllä tiedostaa tämän mahdollisuuden saada jopa liiketoimintahyötyä vastuullisuudesta, tietysti myös ympäristöön liittyviä hyötyjä ja niin edelleen. Mutta kuitenkin valtaosa yrityksistä ei tiedä, miten tämä asian kanssa voisi lähteä liikkeelle ja mistä oikein starttaisi. Ja tähän tarpeeseen siis syntyi tämä meidän Playbook ja meidän ohjelman asiantuntijapartneri Mika Niemi, joka oli tietysti myös erittäin aktiivinen koko viime vuoden tämän projektin läpiviemisessä, niin Mika nyt sitten fasilitoi tämän webinaarin ja koko kevään nämä kaikki muut 5 tulevaa webinaaria. Niin luovutan nyt puheenvuoron siis Mikalle ja omasta puolestani toivotan teille kaikille oikein antoisaa webinaaria ja koko kevättä vastuullisuuden kehittämisen ympärillä. Kiitoksia ja ole hyvä, Mika. Yes, kiitoksia. Ja Mika Niemi vanhastaan ja nykyään Mika Syrenius, tässä on sukunimi perhetapahtumien ja muiden osalta muuttunut. Ei haittaa mitään. Mutta hei, tervetuloa munkin puolesta tähän webinaarisarjan ensimmäiseen jaksoon ja kuittaa ja vielä, että mun esitys näkyy, kun tuossa oli esitysten takamassa. Hienoa. Oli pieniä haasteita, niin hyvä tietää se. Mä lähden tässä alussa vähän kertaamaan asiaa. Mä tiedän, että osa porukasta, ketkä nyt on tässä mukana, on ollut meidän tämän Playbookin julkaisutilaisuudessa ja sitä kautta tietävät aika hyvin, että mistä on kyse. Mutta samaan aikaan mä tiedän, että tätä on markkinoitu nyt taas ehkä vähän laajemmaltaan ollaan ainakin tavoitettu myös uusia ihmisiä ja yrityksiä, niin meillä on täällä mukana myös yrityksiä, joilla ei ole tietoa tästä aiemmasta taustasta. Joten tässä tämä ensimmäinen 15 minuuttia mä juoksen vähän läpi sitä, että mistä on kyse ylipäänsä, mitä tällä webinaarisarjalla aidosti tavoitellaan ja mistä tässä Playbookissa on kyse. Sen jälkeen me lähdetään ihan konkreettisesti sit eteenpäin tässä Playbookissa ja sen käyttöönoton tukemisessa, eli keskeisin tehtävähän tällä webinaarisarjalla olisi tukea tämän vastuullisuusprosessin läpivientiä teidän omissa yrityksissä. Ja sitten tämä on aika tämmöinen epäformaali webinaarisarja, eli mä pyrin tässä samalla, en lupaa, mutta mä pyrin lukemaan myös chatiboksia tässä matkan varrella, että jos teillä on kysymyksiä, niin kertokaa saman tien tuossa chatissa, mä pyrin lukemaan ja vastaamaan niihin, mutta sitten lopuksi voidaan ottaa ihan avointa keskustelua ja ottaa vaikka toi nauhoitus pois päältä, ja jos teillä on kysymyksiä, niin voidaan käydä läpi. Eli tarkoitus on tarjota teille tukea vastuullisuusprosessin viennissä läpi teidän yrityksessä, ja se on se keskeisin tavoite tässä. Taustottaan, että mistä tässä kaikessa on kyse niille, jotka eivät ole niin syvällä vielä tässä mukana, niin kaikki lähtee siitä, että mehän ollaan siis tämä ohjelma, jossa ollaan rakennettu tätä vastuullisuuden playbookia, on digitaalisen kaupan ohjelma Business Finlandilla, jonka tarkoituksena on auttaa ja tukea digitaalisen kaupan yrityksiä kansainvälistymään. Ja Business Finlandin missiossa ylipäänsä vastuullisuus on tärkeässä roolissa, ja se on ollut meille sellainen tietynlainen haaste tietysti arvioida sitä, että mitä se tarkoittaa tässä kaupan alalla. Kauppa on sillain haastava alue tavallaan vastuullisuudelle, koska
moni kaupan alan yritys saattaa kokea, että meidän ikään kuin sisäisen toiminnan impaktit sinällään on verrattain pieniä. Me ostetaan jotain tavaraa ja me myydään jotain tavaraa. Me myydään sellaista tavaraa, mitä asiakkaat haluaa ostaa, ja joku muu on sen tuottanut ja näin poispäin. Ne sisäiset prosessit ei välttämättä ole impakteiltaan ihan mahdottoman suuri. Tämä voi olla että se, että me eletään ilmastonmuutoksen alla, me eletään biodiversiteettikriisin aikaa, metsien vähenemisen ja ylikansoittumisen aikakautta, niin se kaikki liittyy meidän kulutuskulttuuriin, elämäntapa-odotuksiin, jota ihmisillä ja kuluttajilla on, ja siihen semmoiseen kokemukseen siitä, että me tarvitaan lisää asioita meidän elämässä. Ja tämä peilautuu kaikkeen, ei pelkästään kuluttajakauppaan. Tämä peilautuu meidän odotuksiin infrastruktuurista ja matkustamisesta, globaalista tuotantoketjuista ja periaatteessa aivan kaikkeen. Sen pohjalla on kuluttajien odotukset omasta elämästä ja omista tarpeistaan. Ja toki ei voi ajatella, että syy on vain kuluttajien. Jos katsotaan viimeistä 7-80 vuotta, niin kyllähän tämän kuluttajien odotuksen omasta elämästä on luonut kaupan ala, kuluttajakaupan ala sillä, minkälaisia odotuksia me markkinoidaan. Me luodaan odotuksia. Meidän tehtävä, kun me pyritään kasvamaan yrityksenä, on luoda ihmisille tarpeita, saada heidät ymmärtämään, että he tarvitsevat meiltä jotain, mitä heillä entuudestaan ei ole. Ja tavallaan niin kuin tämän, me ollaan vastuussa kaupan alan yrityksinä osaltamme tästä tavallaan kuluttajakäyttäytymisen maailmasta. Ja mä en mene tässä itse asiassa tämän enempää tässä webinaarisarjassa ylipäänsäkään siihen, että miksi vastuullisuuden eteen pitäisi tehdä asioita. Tämän tehtävä ei ole motivoida teitä kiinnostumaan vastuullisuudesta, mutta tämä ehkä tämmöisenä siltana siihen, että minkä takia me koettiin tärkeäksi lähteä tekemään työtä tämän vastuullisuuden ympärillä. Minä totean, että pitäisikö ruudulla näkyä esitys. Aija sanoi, että sulla näkyy jako. Voisiko muutama muukin huutaa tuonne noin, että näkyy? Joo, näkyy. Näkyy kyllä. Executive Summary, kolmio. Ja... Joo, hyvä. Osalla mustana, osalla ei näy. Todella harmillista. Olisiko jos päivittäisi selainta vähän tai jotain, että mulla tosiaan näkyy kyllä. Joo, tuossa kuulemma tosiaan Microsoftin cloud-palveluissa ja sanoi, että oli joku uutinen, että on ongelmia tuolla Microsoftin cloud-palveluissa. Mä heti tähän alkuun heitän, te pääsette kaikkeen materiaaliin sisään esimerkiksi täältä Experience, tuossa ihan kopioitunakin, niin mä heitän teille 3 linkkiä tähän. Experiencecommerce.fi vie teidät tämän ohjelman sivulle Business Finlandin alla, ja sieltä löydätte jatkossakin tapahtumien alta kaikki nämä jatkon webinaarisarjat, mikäli toivon mukaan haluatte niihin osallistua. Toi experiencecommerce.fi kautta sustainability vie teidät sellaiseen kansiorakenteeseen tai sivuun, josta te voitte ladata PDF-muodossa tämän playbookin. Ja sitten tuossa on vielä tuo experiencecommerce.fi kautta playbook, josta te pääsette suoraan siihen playbook-näkymään. Et jos teillä nyt ei näy tämä, niin te voitte klikata tuota alinta linkkiä ja surffata. Mä voin aina tässä vaikka sanoa, että millä sivulla mä olen, että nyt mulla oikeassa yläkulmassa näkyy sivu numero 2. Niin tämä nyt niin kuin hätäratkaisuna tähän kyseiseen asiaan. Ja nyt siis sivulla 2, ja tämä se, että miksi me haluttiin lähteä määrittelemään sitä, että mitä tämä vastuullisuus tässä kaupan alalla oikeasti tarkoittaa, koska se on jotenkin osittain peruuttamattomassa ristiriidassa vastuullisuuden kanssa silloin, kun meidän tehtävä on luoda kuitenkin niitä tarpeita
on niin kuin mahdoton, tai on todella hankala ajatella meidän omia liiketoimintoja, jos me kaupan alalla ollaan siten, että me ei pyrittäisi esimerkiksi meidän markkinoinnilla ja asiakashankinnalla herättämään tarvetta asiakkaassa, jota hänellä kaikilla ei välttämättä ole aina entuudestaan ollut. Mutta miten me lähdettiin rakentamaan sitten tätä kokonaisuutta, niin tämä lopulta rakentui, mä kerron vähän taustaa, että miten tähän päädyttiin, mutta tämä rakentuu tämmöiseen 6 eri tasoon, ja sitten meillä on 6 eri webinaarisarjan jaksoa. Nämä 2 ensimmäistä tasoa määrittelee sitä, että ymmärretään vastuullisuus, mitä vastuullisuuteen liittyy. Eli tämä ensimmäinen jaksossa me puhutaan nyt ihan ymmärryksen luomisesta siitä, että mitä vastuullisuus on, kun me puhutaan vastuullisuudesta, ja toisaalta, että miten se vastuullisuus liittyy ja limittyy meidän liiketoimintaan ja meidän arvoketjuun. Siitä me puhutaan tänään. Tässä toisessa jaksossa itse asiassa sama kuva taitaa löytyä tästä, ja tässä on myös nämä tulevat webinaaripäivät valmiiksi, jos haluatte sieltä kalenteriin ne laittaa. Toinen, joka jatkaa tätä vastuullisuuden ymmärtämisen osa-aluetta, on sen oman yrityksen ja oman liiketoiminnan impaktin arvioiminen. Parhaassa tapauksessa mittaaminen, mutta tässä vaiheessa, jos olette vaikka alkumetreillä vastuullisuuden määrittelyssä, niin voidaan puhua vaan vastuullisuuden ja impaktien arvioinnista. Me annetaan siinä tiettyjä työkaluja, joilla voitte tehdä tätä ja arvioida sitä, mikä teidän liiketoiminnan impakti on. Kun ollaan ymmärretty, että miten me limitytään vastuullisuuteen ja mitkä on meidän isoimmat impaktit meidän liiketoiminnassa, me voidaan siirtyä jollain tavalla luomaan sitä strategiaa tai integroimaan sitä vastuullisuutta siihen meidän strategiaan. Me ei haluta tällä prosessilla luoda teille erillistä tämmöistä vastuullisuusstrategiaa tai irrallista siiloutunutta vastuullisuusstrategiaa, vaan me halutaan teitä auttaa integroimaan se siihen teidän olemassa olevaan liiketoimintaan. Ja strategiakappale on 3 ja 4 on sit konkreettisten toimien päättäminen ja toteuttaminen ja suunnitteleminen. 5. ja 6. kappale liittyy siihen, että miten sitten lopulta luotaisiin tästä vastuullisuudesta kilpailuetua. Kuitenkin siis meidän pyrkimys on auttaa kaupan alan yrityksiä menestymään, jolloin meillä on täällä taustalla kuitenkin tämmöinen opportunistinen lähtökohta siitä, että meidän pitäisi myöskin näillä toimilla pystyä luomaan aitoa kilpailuetua ja siivittää meidän liiketoimintaa eteenpäin. Mutta oleellista on se, että nämä on täällä loppupäässä, koska sä et voi lähteä luomaan kilpailuetua vastuullisuudesta ennen kuin sä olet aidosti ymmärtänyt sen ja tehnyt toimia sen suhteen, koska muuten me puhutaan viherpesusta. Ja 5. kappale on siis vastuullisuuden viestimisestä ja 6. kappale on sitten tällaisista uusista innovaatioista, jotka voi siivittää meidän uudenlaisiin liiketoimintamalleihin, jotka ovat ehkä niin kuin sisuksiaan myöten tai peruspilareitaan myöten vastuullisuuden päälle rakentuneita. Ja me edetään tästä tosiaan näin, että ennen kesää me ollaan käyty läpi nämä 6 osa-aluetta. Ja tämän webinaarisarjan tarkoitus olisi auttaa nimenomaan parhaimmillaan. Toki te voitte vaan kuunnella täällä ja kasvattaa teidän ymmärrystä vastuullisuudesta, mutta hienointa olisi, jos me saataisiin rohkaistua teidät siten, että jos olette teidän yrityksestä täällä kuuntelemassa, niin ottaisitte sellaisen vastuun siitä, että te veisitte aina tämän yhden jakson asiat ja konkreettiset työkalut, joita tässä tärkeimmillään on, että ne esitellään, ne pari työkalua, joita aina liittyy jokaiseen näistä kappaleista. Te pystytte näillä työkaluilla ja tällä taustatiedolla pitämään workshopin tai 2 teidän yrityksen sisällä ja useamman henkilön kanssa käymään läpi sitä, että mitä tämä tarkoittaa meidän yrityksessä. Ja jos te pystytte tämän työn tekemään näiden jaksojen välillä, niin tavoite olisi se, että kun me päästään tuolta suppilosta ulos tuolla kesäkuussa, niin jokaisella teistä olisi teidän yritykselle se teidän yrityksen Sustainability Playbook, joka kuvastaisi sitä teidän suhdetta vastuullisuuteen ja teidän konkreettisia suunniteltuja toimia ja teidän tavallaan luomaa kilpailuetua ja tapaa viestiä siitä. Ja tähän mä haluaisin kaikkia rohkaista, ketkä nyt on mukana. Ja jos te kaipaatte tässä tukea, niin
tässä prosessin matkalla teillä tulee vaikka kysymyksiä ja te olette pitämässä näitä workshoppeja, niin mä laitan tähän myös heti mun oman sähköpostin. En voi luvata mitään toki ajallisesti merkittävää tukea, mutta vastaan mieluusti teidän kysymyksiin ja kuulen niitä haasteita, joihin te törmäätte tämän prosessin varrella. Et jos voin niissä jotenkin tukea, niin pyrin totta kai sen tekemään. Eli voitte olla tuon prosessin matkalla muhun yhteydessä. Mutta tämä on se ajatus. Ja silloin teillä olisi tavallaan se loppuvuosi kesän jälkeen sit mahdollisuus lähteä jalkauttamaan tätä teidän organisaatiossa eteenpäin. Et pienissä yrityksissä voi olla, että tavallaan avainhenkilöporukalla tehdään tämä prosessi ja sit tavallaan se on niin kuin luontevaa, että sitä lähdetään tekemään. Jossain yrityksissä voi olla niin, että tämä tavallaan ollaan vähän niin kuin työryhmänä, rakennetaan tätä, jonka jälkeen sitä esitellään, hyväksytetään johdolla ja sitten lähdetään jalkauttamaan sitä organisaatioon. Mutta riippuen siitä, että minkälaisessa organisaatiossa olette, tai oikeastaan jopa riippumatta siitä, niin uskon, että pystytte tämän prosessin kautta tätä työtä viemään eteenpäin. Ja lyhyesti vielä tosiaan tämä on osalle kertausta, mutta ei kaikille. Kelle tämä on tehty, tämä Playbook? Tämä on tehty nimenomaan yrityksille, kaupan alan yrityksille, jotka myyvät kuluttajille lähtökohtaisesti. Nämä samat periaatteet toimii aika hyvin B2B:ssäkin, mutta se näkökulma ja esimerkit on kuluttajakaupasta. Tämä on tehty PK-yrityksille, jotka pyrkii kansainvälistymään. Siitä syystä tämä on englannin kielellä. Tämä toki voi palvella myös täysin kotimaista liiketoimintaa, mutta tämä on tehty jälleen kerran sillä kansainvälistymiskärjellä. PK-yritykset on se näkökulma, joka tässä aika selvästi on. Ja jos olette suuryritys, niin silloin täällä varmasti on osa-alueita, joita teidän pitää katsoa vähän eri tavoilla. Nämä esimerkit ja peruslähtökohta on täällä tämmöiselle tulevaisuuden kaupan alalle, johon saattaa liittyä digitaalista kauppaa, monikanavaista kauppaa, quick commercea, live commercea, social commercea, modernia digitaalisia ostopolkuja, sisältöstrategioita ja näin poispäin. Tämä on se näkökulma tavallaan tähän asiaan. Ei niinkään paljon puhuta siitä, että seikkoja energiankulutuksen ja vaikka lämmittämisen suhteen, mitä me ei tässä pelikirjassa sinällään sivuta. Ja tosiaan pyritään myös luomaan sitä aitoa kilpailuetua tämän prosessin kautta. Nyt mulla ei kuulu mikä ääni. Olisiko mulla? Okei. Mun päässä näkyy kyllä mikki. Heitättekö kommenttia? Mulla kuuluu ainakin. No niin, okei. Toimii kyllä katkes hetkeksi, mutta toimii. Okei. No niin, pieniä haasteita. Voi. No, mutta runtataan eteenpäin. Toivottavasti suurimmalle osalle kuuluu. Joo, laajempia ongelmia Microsoftilla. Jollakulla lähti kamera siellä päälle Reetalla nähtävästi. Mitä tämä Playbook on ja mitä se ei ole? Tämä on siis kokoelma konkreettisia sisältöjä siitä, mitä vastuullisuus on. Me ollaan niitä yhdessä tutkijoiden kanssa, vastuullisuuden tutkijoiden kanssa kerätty ja kuratoitu, jotta pystytään kasvattamaan ymmärrystä. Täällä on linkkejä ulkopuolisiin sisältöihin, joita voitte hyödyntää, on ne sitten mittausstandardeja tai jotain niin kuin markkinatutkimuksia tai muita vastaavia. Meillä on keissi-esimerkkejä täällä ja sitten täällä tavallaan sen tärkeimpänä ehkä on nämä konkreettiset työkalut, kanvakset ja workshop-työkalut, jotka te voitte tulostaa. Ne löytyy tuolta experiencecommerce.fi kautta sustainability, niin sieltä löytyy erikseen Excel-faili ja yksi PowerPoint-faili, josta saa sitten nämä Canvas-työkalut, ja ne voi vaikka tulostaa A3 seinälle ja lähteä postiteilla työstään tätä duunia. Ja sitä kyllä niin kuin suosittelen ehdottomasti. Ja tavallaan niiden kautta sitten jäsentyy tämä työ. Ja tässä vielä pieni tausta siitä, että miten me lähdettiin tämä tekemään. Se lähti yli vuosi sitten tämä työ meillä liikenteeseen. Me haastateltiin silloin joukkoa digitaalisen kaupan yrityksiä. Tuolla näkyy jonkin verran näitä logoja, joita on haastateltu tai jotka ovat olleet osa tätä prosessia. Ja tässä on sitten myöskin ollut näitä erilaisia
yhteisöjä mukana, siellä on ollut liittoja ja muita toimijoita, siellä on ollut Postia, Kaupan liittoa, Fashion Finlandia, Suomen tekstiiliä ja muotia ja näin poispäin. Eli tämmöisellä porukalla, ja sitten meillä tosiaan oli tässä vielä Oulun yliopistosta, Aallosta, Lappeenrannasta ja Turusta tutkijoita mukana näissä jokaisessa osa-alueessa ja kappaleessa kuratoimassa niitä sisältöjä, mitä näihin liittyy. Mutta tämä varmaan aika pitkälti, tässä on muutamia kommentteja pilottiasiakkaista, joiden kanssa tätä ollaan käyty läpi. Mutta tämä varmaan tämmöisen niin kuin taustana siitä, ja nyt me mennään tähän ensimmäiseen kappaleeseen Building Understanding, ja lähdetään juoksemaan sitä läpi. Ja ne, joille oli tuttu tavallaan tämä tausta, niin teille kaikki edeltävä saattoi olla jo tuttua, ja nyt lähdetään sitten menemään tarkemmin tätä playbookia läpi. Tämä ensimmäisen kappaleen selkein tavoite on ymmärtää, mitä vastuullisuus ylipäänsä on kaupan alan ympäristössä, miten kuluttajat tällä hetkellä suhtautuvat vastuullisuuteen, ja sitten lähtee miettimään, minkälaisessa ekosysteemissä mä toimin ja millä tavalla mun arvoketju kiinnittyy, tai minkälaiset rajapinnat mun arvoketjulla on vastuullisuuteen. Ja se on se keskeisin tavoite tällä ensimmäisellä kappaleella. Niin mennään ihan pala palalta. Tämä ensimmäinen pala, jos lähdette teidän firmassa workshoppaamaan, niin on ymmärtää nämä osa-alueet. Ei sen enempää. No joo, mä puhuin siitä jo vähän, että miksi vastuullisuus on tärkeää kaupan alalla, ja ei mennä siihen tosiaan tässä sen enempää. Jos te kaipaatte motivointimateriaaleja siitä, että miten te myytte teidän omassa organisaatiossa vaikka vastuullisuuden tärkeyttä eteenpäin, niin silloin voitte katsoa esimerkiksi, tuolla oli hyviä puheenvuoroja meidän Launch-tapahtumassa, mä heitän suoran linkin sinne Launch-tapahtumaan, eli tuolta löydätte tuon meidän Launch-tapahtumaan, siellä oli myöskin hyviä puheenvuoroja ammattilaisilta siitä, että missä maailma menee tällä hetkellä. Mutta vähintään niin kuin todettakoon se, että toki vastuullisuus on ollut ihmisten huulilla viimeisen 10, 15, 20 vuotta, mutta aika harva on lompakollaan äänestänyt sen puolesta. Ja nyt tämä COVID omalta osaltaan muokkasi ihmisten ajattelumalleja, ja sitten toki tämä geopoliittinen tilanne on uudelleen muokannut sitä, että minkälaisia odotuksia meillä on vastuulliselta ja vaikka yhteiskuntavastuun näkökulmasta toiminnalta. Ja tämän kautta vastuullisuus on noussut keskeisemmäksi tekijäksi kuin koskaan ennen osana päätöksentekoa kuluttajilla. Mutta se ei toki ole se ainoa paine, missä me ollaan, vaan on hyvä ymmärtää, ja koen, että ollaan pyritty hahmottaa se myös osana tätä prosessia, että meillä on nämä vastuullisuuspaineet, meillä on se sosiaaliset paineet, ympäristölliset paineet, ihan tyypilliset tämmöiset talouden kestävyyden paineet. Sitten toisaalta me ollaan kaupan alalla, joka taistelee tämmöisissä erilaisten trendien välissä. Kauppa käy läpi isoa murrosta, digitaalista transformaatiota, osittain tätä vastuullisuuden transformaatiota. Meillä on siellä paljon erilaisia liiketoimintamalleja, joita kokeillaan kiertotaloudesta, sharing economyin ja kaikkeen muuhun vastaavaan, jotka on niin kuin disruptiivisella tavalla muokannut tiettyjä toimialoja jo tosi paljon. Ja sitten meillä on nämä ihan konkreettiset haasteet, joiden parissa itse asiassa suurin osa meistä tällä hetkellä eniten päiviään taistelee. Meillä on komponenttipulaa, meillä on materiaalipulaa, meillä on globaali logistiikan kriisi, joka nyt on vähän helpottunut, mutta edelleen niin kuin eletään sitä maailmaa. Meillä tulee tosi paljon uudenlaista regulaatioa, kuluttajasuojan, datan käytön ja kaiken muun näkökulmasta. Meillä performance-markkinointi on asiakashankinnan, digitaalinen asiakashankinta se on tullut paljon hankalammaksi kuin mitä se oli 2, 3, 4 vuotta sitten ja näin poispäin. Eli me ollaan tämmöisessä aikamoissa murroksessa ja viidakossa, ja vastuullisuus ei ole toki yksi ja ainoa asia. Mutta se tavallaan, millä vastataan sitten tähän
muuttuvaan maailmaan on se meidän bisnesmalli ja liiketoimintamalli. Ja mun mielestä tämä on tärkeä hahmottaa niin tätä kappaletta kuin tulevia kappaleita varten, ja mikä mun omasta mielestä oli yksi keskeisimpiä löydöksiä osana tätä prosessia. Ja se oli se, että kaupan alan liiketoimintamalli, varmaan monen muunkin, mutta erityisesti kaupan alan liiketoimintamalli muodostuu siitä, että mitä me myydään, mitkä on ne tuotteet, palvelut, mitä me myydään, kuinka me myydään niitä, minkälaista markkinointia me tehdään, miten me kommunikoidaan asiakkaiden kanssa, miten me toimitetaan, miten me hallitaan se toimitusketju ja kaikki muuta. Ja sitten se, että kuinka me toimitaan, mitkä on ne meidän sisäiset prosessit, sisäiset toimintamallit. Ja nämä osa-alueet itse asiassa on tosi hyvä jaottelu monessa kohtaa pohtia esimerkiksi vastuullisuuden näkökulmasta asioita. Eli on tosi tyypillistä, että me ajatellaan vastuullisuudesta, varmaan monella tulee ensimmäisenä mieleen se, että minkälaisia tuotteita me myydään ja minkälainen niiden arvoketju on. Onko ne niin kuin ekologisia ne tuotteet sinällään, maatuuko ne? Tämä on niin kuin sellainen hyvin tyypillinen tavallaan intuitiivinen tapa ajatella vastuullisuutta. Sitten toisaalta miten me toimitaan, niin kun me lähdetään mittaamaan vastuullisuutta, niin on hyvin tyypillistä, että mittaaminen lähtee siitä, että miten me toimitaan. Tämä on osittain vähän ristiriidassa, koska usein ne isoimmat impaktit on siinä, että minkälainen tuote on, mikä me myydään, ja se tavallaan se tuotteen, se koko arvoketju ja tuotanto ja materiaalihankinta ja kaikki se on se, missä se isoin impakti on. Mutta sen mittaaminen on usein myös tosi hankalaa ja joissain tapauksissa lähes mahdotonta, varsinkin PK-yritykselle, jolloin usein se mittaaminen lähtee niistä omista sisäisistä prosesseista. Sitten se, mikä on usein kaikista haastavin mitata ainakaan, on tämä, että miten me myydään, koska sillä ei välttämättä ole suoranaista impaktia. Se, että miten me toimitetaan tai kuinka paljon meillä on palautuksia, miten me hallitaan palautuksia, niillä on konkreettisia mitattavia impakteja. Mutta sitten tavallaan se, että minkälaista tavallaan kulutusta me edesautetaan ja miten me luodaan tarpeita ja kaikki se, niin se on ehkä hankalammin mitattavaa puolta. Mutta näillä kaikilla on oma niin kuin näkökulmansa suhteensa ja oma rajapintansa suhteessa vastuullisuuteen. No ennen kuin puhutaan niin kuin tarkemmin siitä, että miten meidän pitäisi nähdä vastuullisuus, niin on mun mielestä tosi mielenkiintoista katsoa sitä, että no miten me nähdään, mitä asiakkaat aidosti odottavat. Ja tässä on linkit muutamaan eri asiakaskyselyyn ja asiakastutkimukseen, joista nyt mä nostan tämän, tuo Euromonitorin taitaa olla maksullinen, mutta erityisesti tämän Kaupan liiton linkin löydätte suoraan täältä. Ja tämä on sellainen, mitä mä kyllä niin kuin suosittelen katsoa. Se taitaa olla 150 sivua kuluttajatutkimusta. Ja mä sen verran tuosta vilautan teille sitä, että vaihdetaan tonne puolelle, niin toivon mukaan tämä nyt taas tämä jako toimii teille päin sitten, ettei mitään vaan siellä puolella tapahtunut. Uskon ja toivon näin. Mutta tämä on tosiaan niin kuin avoimesti saatavilla tuolta linkistä ja Kaupan liiton sivuilta. Mä näytän tästä muutaman slaidin, että saatte vähän mielikuvaa siitä, että missä niin kuin asiakkaiden asenteet menevät. No ensinnäkin selkeästi nähdään, että huolet ilmastonmuutoksesta, muovisaasteesta ja biodiversiteettikriisistä on kasvanut viime vuosina ihan globaalilla tasolla, ja se on esimerkiksi vaikuttanut Amazonin tyyppisiin toimijoihin. Amazon on joutunut esimerkiksi omia palautusten käsittelyään muokkaamaan aivan selkeästi. Samoin joku pikamuoti on aihealue, johon suhtaudutaan epäluuloisemmin. Me ollaan nähty paljon kiertotalouden toimijoiden kasvua täällä erilaiset brändit nostaa omaa second hand toimintaansa osaksi sitä heidän liiketoimintaa ja ylipäänsä tämmöinen niin kuin erilaiset uudenlaiset kiertotalouden mallit, vaikka vaateteollisuudessa on kasvanut. Samaan aikaan on niin kuin hyvä muistaa, että on entistä polarisoituneempi alue. Isoimmat kasvajat löysytyy sieltä Sheinistä ja Wishistä ja tämän tyyppistä toimijoista, jotka eivät ole enää oikeastaan pikamuodissa, vaan jonkinlaisessa hyperpikamuodissa mukana. Ja tavallaan niin kuin siellä se toimiala globaalisti kasvaa. Ja tämä on tietysti aika hurjaa sinällään. Mutta se polarisaatio on vahva. Ja erityisesti ikäluokkien ja taloudellisten segmenttien, asiakassegmenttien, sosioekonomisten segmenttien välillä, niin täällä on niin kuin isoja eroja.
pakkausmateriaaleihin suhtautuminen. Yksi mikä vastuullisuudessa on mun mielestä mielenkiintoista on se, että toiset saattaa suhtautua hyvin epäilevästi vastuullisuuteen noin niin kuin aihepiirinä, mutta samaan aikaan tosi harva kokee, että tuhlaaminen olisi positiivinen mielikuva tai termi. Eli tämmöinen niin kuin säästeliäisyys, on se vaikka pakkausmateriaalien säästeliäisyys, niin siihen on helppo kaikkien heidän tämmöisen yleisen suhtautumisen siitä huolimatta, yleisestä suhtautumista huolimatta, niin suhtautua hyvin positiivisesti. Että säästeliäisyys tuntuu tällä hetkellä, varsinkin energiakriisi ja kaiken muun ympärillä, niin hyvin järkevältä. Ja sitten toki nämä niin kuin COVID ja Ukrainan sota on muokannut niitä mielikuvia siitä, että mitä vastuullisuus on. Tämä on aika poikkeuksellisen korkeita lukuja siinä, että kuinka moni kokee, että vastuullisuus aidosti vaikuttaa heidän ostopäätöksiin edes vähän. Se, että kuinka vähän tai kuinka paljon on sitten aivan toinen asia, mutta nuo luvut kuitenkin tämmöinen niin kuin ihmisen yleinen suhtautuminen, että jos sinulta kysytään, että vaikuttaako vastuullisuus yhtään sun kulutuspäätökseen, niin siinä on kuitenkin joku henkinen lähtökohta siihen, että jos yli 70% ihmistä sanoo, että no joo, niin sulla on positiivinen suhtautuminen siihen, että vastuullisuudella voi olla positiivinen vaikutus siihen ja toimintaan. Ja mun mielestä yksi hyvä tämmöinen synonyymi, mitä kannattaa miettiä silloin, jos omassa asiakaskunnassa tuntuu, että vastuullisuus on hankala sana, niin pohtia asiaa vaikka merkityksellisyyden kautta. Nämä on hyvin usein toistensa kanssa vahvasti linjassa, vaikka ne on aivan sama asia, mutta merkityksellisyyttä luo usein tämmöiset erilaiset vastuullisuuden osa-alueet. Se, että tuotteella on tarina, että siellä on sitä käsityötä, että se on kestävä ja laadukas, että se on lähellä tuotettu, tämän tyyppiset asiat, jotka usein limittyy vastuullisuuteen hyvin käsi kädessä. Yleisesti ihmisen suhtautuminen vastuullisuusviestintään on positiivista, että on hyvä, että firmat tekee vastuullisuusviestintää, mutta samaan aikaan kun katsotaan, että kuinka moni luottaa siihen, niin se luottamus on itse asiassa merkittävästi alhaisempi. Ja tämä on vaan semmoinen hyvä asia huomata. Ja mun mielestä tämä voi olla myöskin kilpailuetu PK-yritykselle. Tämä on mahdollisuus, mihin iskeä, koska isot toimijat tekevät näitä standardien ja hiilijalanjälkeä ja muiden tämmöisten kuluttajalle kuitenkin hyvin hähmäisten asioiden kautta, niin mä jotenkin näen, että PK-yritysten mahdollisuus on tehdä tästä ymmärrettävää siitä vastuullisuudesta. Ja se, että teillä on joku oma selkeä kärki, missä teidän vastuullisuusimpaktit on ja mihin te panostatte ja te puhutte siitä selkokielellä, jotta ihmiset sen ymmärtävät. Mä uskon, että siellä on mahdollisuus näihin aidon niin kuin kilpailuetujen luomiseen suhteessa suuryritysten vastuullisuusviestintään. Se, mikä on jännä tässä on se, että kun kysytään kuluttajilta, että mitä he kokevat, että mikä yritysten osalta on vastuullista toimintaa, niin Suomessa siellä todella vahvasti on tämmöinen yhteiskuntavastuu, joka niin kuin kuluttajien silmissä on sitä vastuullisuutta. Ja maksetaan veroja Suomeen, investoidaan Suomessa ja näin poispäin. Ja sitten toki tuolla on yli 50% on vastannut, että pyrkimys hiilijalanjäljen pienentämiseen ja ilmastonmuutoksen hillitsemiseen, mutta tavallaan se ekologisen vastuullisuuden osuus täällä ihmisten silmissä on kuitenkin verrattain pieni, ainakin tässä kyselyssä. Täytyy muuten todeta, että tämä oli tosi laaja kysely. Tämä oli pelkästään Suomessa yli 12 000 ihmistä, mikä on niin kuin varsin hyvä otos, tai erittäin hyvä otos kyllä Suomessa. Mutta sitten kun katsotaan, miten tämä jakautuu asiakassegmenteittäin, niin on mielenkiintoista huomata, että tuolla alle 34-vuotiaissa taas se ilmastonmuutos on siellä ykkösenä. Eli selkeästi sitten taas kun katsotaan yli 60-vuotiaita, niin verojen maksu Suomeen on se ykkösasia. Eli tässä on kuitenkin vahva tämmöinen niin kuin ero, että sitä tärkeämpi on se ekologinen vastuu, mitä nuorempi on se asiakaskunta. Ja jos tästä nyt jotain niin kuin voisi tai pitäisi oppia, niin varmaan se oppi on se, että pyrkikää tunteen ne teidän asiakkaat, mikä heille on tärkeää. Mä en tarkoita sitä, että teidän pitäisi tehdä teidän vastuullisuuden ratkaisut ja päätökset pelkästään asiakkaiden silmissä ja asiakkaiden
toiveiden mukaan, mutta totta kai se on asia ja aihealue, joka kannattaa erittäin hyvin ymmärtää, jotta myöskin saadaan niitä positiivisia vaikutuksia siitä vastuullisuustyöstä, eli sitä niin kuin taloudellista ja sitä kilpailuetua. No vielä todettakoon, että sitten jos kysytään kuluttajilta, että mitä he kokevat tärkeäksi, kun he ostavat, mikä heille on vastuullista kuluttamista, niin aivan ylivoimaisesti tätä kyselyä esimerkiksi on dominoinut se, että ostetaan kestäviä tuotteita, joita voidaan korjata ja kierrättää. Ja sehän nyt osaltaan tietysti korreloi ekologisen vastuullisuuden kanssa, mutta on niin kuin hyvä ymmärtää ja havaita, että se on massiivisesti tärkeämpi tämä aspekti siitä asiakkaille kuin se, että pyritään pienentämään hiilijalanjälkeä. Tätä voi niin kuin monessa kohtaa ehkä pohtia, että kun me lähdetään näitä asioita viestiin, jos meillä on erittäin kestävä tai hyvin korjattava tuote, niin se voi, tämän asian sanottaminen voi olla tärkeämpää kuin se, että se samaan aikaan per käyttökerta pienentää hiilijalanjälkeä. Se ei tarkoita sitä, etteikö tätäkin asiaa kannattaisi kertoa, mutta se on ehkä eri kohdassa sitä ostopolkua. Mutta jälleen kerran, kuten useimmiten näissä ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen huomata, että kaikissa ikäryhmissä tämä sama asia oli siellä ehdottomasti siellä ykkösenä. Mut kuten aina toitotetaan meidän tilaisuuksissa yleensä, niin tunne asiakkaasi, lähde miettimään tämä vastuullisuutta siitä näkökulmasta, mitä sun asiakkaat odottaa sun toiminnalta ja minkä he kokevat vastuulliseksi, niin se on vähintään hyvä ymmärtää, vaikkei se olisi ainoa ohjaava tekijä. Näin. Palaan tähän aikaisempaan settiin. No sitten toisaalta, kun mennään pohtimaan sitä, että no mitä se vastuullisuus sitten tämmöisestä formaalimmasta tai akateemisemmasta näkökulmasta on, niin moni on saattanut kuulla triple bottom lineista esimerkiksi, eli puhutaan 3 keskeisimmästä tekijästä: ekologinen vastuu, sosiaalinen vastuu ja taloudellinen vastuu. Me ollaan tässä ihan tarkoituksella, tällä ei ole suurta merkitystä useimpien teistä näkökulmasta, mutta me ollaan käytetty tämmöistä nested model of sustainability, eli me ei olla tehty tämmöistä perinteistä konsulttikuvaa, jossa on 3 palloa, jotka on vähän limittäin, ja sitten haetaan sieltä se osa-alue, jossa nämä kaikki asiat kohtaa. Vaan tavallaan tämmöinen modernimpi näkökulma siitä on se, että kun me varsinkin lähdetään luomaan uutta liiketoimintaa, niin vähintään silloin meidän pitäisi ensin katsoa niitä asioita, jotka ovat ekologisesti vastuullisia. Ja se on se ensimmäinen rajaus. Se on se tärkein rajaus, mikä me tehdään. Sen jälkeen me katsotaan sieltä liiketoimintoja, jotka voivat olla sosiaalisesti vastuullisia myöskin. Ja sen sisältä me etsitään se osa-alue, jossa myös taloudellisen kestävyyden kriteerit tulevat täyttyneeksi. Ja sieltä löytyy se aidosti vastuullinen liiketoiminta. Tämä on tämmöinen vähän teoreettinen näkökulma asiaan, mutta tässä kohtaa selvennettäköön. Oleellista on nämä 3 osa-aluetta. Anteeksi, mulla on vähän selkä ollut kipeänä. Mä koitan vähän vaihdella asentoa välillä myöskin. Niin tämä ekologinen vastuu on tietysti aika intuitiivinen todennäköisesti useimmille meistä, että mitä se tarkoittaa. Ja tämähän on tietysti luonnollisesti kaikkia niitä päästöjä, käytettyä energiaa. Tämä on sitä niin kuin ekologista jalanjälkeä per käyttökerta, eli toisaalta myöskin sitä lifetime valueta, että kuinka pitkä elinkaari sillä tuotteella on. Tämä on sitä jätettä, mitä siitä syntyy. Tämä on logistiikkakuluja, pakkaamista. Yksi tosi mielenkiintoinen osa-alue on myöskin, mikä usein unohdetaan, on se meidän digitaalinen footprint. Eli onko esimerkiksi paljonko meidän serverit käyttää energiaa, voisiko ne käyttää vähemmän energiaa, jos meillä olisi parempaa, ekologisempaa koodia esimerkiksi, ekologisemmat koodausmetodit tai nopeampi sivusto tai mitä ikinä se niin kuin vaatii toi maailma. Eli tämän tyyppisiäkin asioita voidaan tuolla pohtia. Mutta tämä on kaikista ekologista vastuuta. Ja nämä ei ole vielä päivitettynä sinne PDF-versioon Playbookista, mutta jos te menette tuonne experiencecommerce.fi/playbook ja pääsette sieltä suoraan tuohon Playbookiin, niin sieltä löytyy suoraan nämä 3 klippiä.
Ja samoin te voitte mennä siitä tuosta mun viimeisimmästä linkistä, minkä mä chattiin laitoin, eli siinä oli suora linkki tuohon edelliseen tapahtumaan, se löytyy myös sieltä experiencecommerce.fi, ja sieltä mennään webinaaritallenteisiin, niin sieltä löytyy Ruohonjuuren, Varustelekan ja Globe Hopein näkemys siitä, että mitä on ekologinen vastuu. Ja jos niin kuin haette tähän semmoisia vähän kannuksia itselleen, niin tuolta voitte katsoa näitä asioita. Ja ehkä nostona tuosta Varustelekan Valtteri, kun oli puhumassa, niin varmasti moni, joka oli paikan päällä, niin saattoi jäädä mieleen Valtterin perinteisestikin hyvin niin kuin mustavalkoinen näkemys aiheesta, että häntä ei kiinnosta ihmisoikeudet niin kauan kuin maailma palaa. Ja tämä on ikään kuin yksi näkökulma, että sä voit valita niitä osa-alueita. Ja mun mielestä on ehkä oikein valita osa-alueita, koska PK-yrityksenä sä et voi kaikkea ratkaista. Ja tämä on tietysti tosi karu ja raju näkökulma Valtterilta, mutta tavallaan se on niin kuin ymmärrettävä sitä kautta, että siellä on vahva näkemys siitä, että tämä on se ykkösasia, johon meidän pitää kiinnittää huomiota. Ja niin kauan kuin se ei ole ratkaistu, niin mulla ei ole väliä. Tuosta hypätään eteenpäin. Sitten kun mennään sosiaaliseen vastuullisuuteen, niin tämä on sitten totta kai intuitiivisesti helppo mieltä, että tämä on sitä meidän omien työntekijöiden hyvinvointia esimerkiksi. Ja totta kai se on meidän arvoketjun alkupäässä olevien ihmisten ihmisoikeuksia ja kaikkea tämän tyyppistä. Tämä on sukupuolitasa-arvo, tämä on diversiteettiä yrityksessä. Ja nämä on usein sellaisia asioita itse asiassa, että me voidaan ajatella vastuullisuutta tämmöisen niin kuin moraalisen velvoitteen kautta, mutta nämä on myöskin asioita, että vaikka me ajateltaisiin täysin opportunistisesti meidän toimintaa, niin tyypillisesti se, että meillä on ihmisiä, joilla on erilaisia, jotka elävät erilaisissa kuplissa, niin siitä on hyötyä, kun me ollaan kuluttajabisneksessä. Meillä on myös erilaisia asiakkaita, jotta meillä voi olla sävyinen näkemys kuluttajamarkkinasta ja meidän asiakkaista, niin on ehkä niin kuin syytä olla myöskin ymmärrystä siitä anteeksi, mulla koira meinasi murtautua sisään, vaikka mä oon tuohon oveen pistänyt isot pönkät, että näin ei pääsisi tapahtumaan niin lapsen kuin koiran osalta. Mutta siis niin, diversiteetti voi olla myös täysin opportunistinen tarve monelle meistä yrityksistä, eikä aina ole kyse siitä, etteikö olisi halua siihen, vaan se on joskus jopa vähän hankala saavuttaa. Tai tekosyy sille, että se on ok, että toiset eivät ole siihen päässeet. Mutta on ainakin itse huomannut monissa yrityksissä, jopa niin kuin haluttaisiin pyrkiä siihen, että saataisiin meidän yritykseen niin kuin lisää diversiteettiä, eikä se ole aina helppoa. Tähän liittyy varsinkin tänä päivänä ja varsinkin digitaalisessa kaupassa liittyy tämä henkilökohtaisen datan ja läpinäkyvyyden ja kaiken muun tämän tyyppiset asiat. Ja siellä ilmeisesti tosiaan nuo slaidit ei kaikilla mene ihan oikeassa järjestyksessä, niin mä koitan muistaa aina sanoa, että millä sivulla mennään. Nyt ollaan sivulla 16, jos seuraatte sieltä toisesta. Ja hypätään seuraavaksi sivulle 17. Tästä löytyy 3 keissiä sosiaalista vastuullisuudesta, josta voi käydä vähän katsomassa sitä, että miten esimerkiksi Kyrö Distillery, Cameratori tai Lunette on sosiaalista vastuullisuutta nähnyt. Ja täällä myöskin niin kuin erityisesti Lunetella on hyvin tämmöistä niin kuin makronäkemys siitä vastuullisuudesta, ja he ovat esimerkiksi käyttäneet näitä YK:n vastuullisuustavoitteita niin kuin määrittelemään sitä omaa vastuullisuusgoaliaan. Joku saattaa ihmetellä, joka on vastuullisuuteen enemmän perehtynyt, minkä takia täällä ei näy nämä vastuullisuusgoolit niin kuin meillä ykköskappaleessa. Mutta me todettiin, että ne on PK-yrityksille niin makrotason asioita, että meidän on parempi lähteä ihan konkreettisesti tavallaan tästä toiminnasta ja mikronäkökulmasta ylöspäin kuin sieltä makronäkökulmasta alaspäin. Siellä YK-vastuullisuustavoitteissa on kaikkea niin kuin globaalista köyhyydestä, nälänhätää ja lainsäädäntöasioihin, jotka on useimpien meidän yrityksien tavallaan vaikutusmahdollisuuksien ulkopuolella. Se ei tarkoita sitä, että se ei olisi ehkä hyvä tapa niihinkin tutustua, mutta todettakoon, että tämä on se syy, minkä takia me ollaan lähdetty enemmän tästä mikronäkökulmasta ylöspäin. Mikä näkyy vaikka jollain Kyröllä, joka on todennut, että hei, me ollaan pieni PK-yritys Suomesta, me myydään alkoholia, meidän pitää kiinnittää meidän toimissa
vastuullisuustoimissa huomiota nimenomaan niihin impakteihin, joita alkoholilla tai vaikka viihdekäyttäytymisellä on pääosin. Tämä on tämmöinen mun vapaa tulkinta nyt siitä heidän näkökulmastaan, ei varmastikaan rajoitu tähän, mutta oma tämmöinen vapaa tulkintani. Ja tästä hyppään sivulle 18 ja siihen taloudelliseen vastuullisuuteen, ja tästä tavallaan niin kuin on mun mielestä hyvä todeta, mun on ollut alusta saakka vähän hankala hahmottaa, että taloudellinen vastuu suhteessa, kun nämä kaksi muuta on aika intuitiivisia todeta, että mitä ne tarkoittaa. Ja mä lopulta ymmärsin, että se syy, minkä takia mulla oli hankala hahmottaa taloudellista vastuullisuutta, oli itse asiassa se, että siihen jonkun vastuullisuuden määritteeseen niin vahvasti limittyy tämmöinen näkemys moraalisesti oikeasta. Ja tavallaan tämä on niin kuin oikeastaan enemmän suomenkielen haaste kuin tämmöisen sustainability-keskustelun haaste, koska sustainability voidaan kääntää niin vastuullisuudeksi kuin kestävyydeksi. Ja tämä on ehkä niin kuin hyvä huomioida, että tässä vastuullisuuskeskustelussa ei ole kyse pelkästään moraalisesti oikeista asioista, vaan myöskin kestävyydestä pitkällä aikajänteellä. Toki se ajatus on se, että nämä asiat menevät käsi kädessä, mutta tämän retoriikan tai semantiikan kautta voi olla helpompi ymmärtää tätä taloudellista vastuullisuutta ja taloudellista kestävyyttä. Eli ajatuksena on totta kai myös se, että me ei voida tehdä liiketoimintaa, joka on ekologisesti ja sosiaalisesti ihan mahtavaa, mutta se ei ole taloudellisesti kestävällä pohjalla, niin sellaista toimintaa ei voi olla. Mutta tähän liittyy myös tämmöisiä yhteiskuntavastuullisia asioita, kuten vaikkapa verojalanjälki, paljonko me maksetaan veroja, millä tavalla me kontribuoidaan meidän yhteisöön taloudellisessa mielessä, miten me työllistetään ihmisiä, miten me koulutaan ihmisiä uudenlaisiin toimialoihin ja ammatteihin ja näin poispäin. Mutta siihen liittyy myös se ihan perinteinen taloudellinen kestävyys ja sen liiketoiminnan jatkuvuus. Näin. Ja huudelkaa tosiaan, jos on kysymyksiä tai kommentteja, niin voi chattiin kirjoittaa. Me aletaan tässä siirtymään kohti tätä työstämisvaihetta, että mitkä on sitten, jos tämä on se tausta, joka on tarpeen ymmärtää osana vastuullisuutta, niin mitä sitten voisitte nyt siellä teidän yrityksen workshopata? Ja siinä keskeistä on tämän ekosysteemin ymmärtäminen. Ja jos mennään tuohon nyt itse asiassa, vaihdetaan takaisin tuonne alas, niin mennään tuohon workbook-puoleen, eli workbook löytyi sieltä teiltä myöskin, niin mä hyppään nyt, jaan itse asiassa sen seuraavaksi. Ja se on tämä. Ja tähän te tosiaan pääsitte sieltä experiencecommerce.fi/sustainability, niin sieltä löytyy suoraan, näette siellä PowerPoint-tiedoston. PDF-tiedosto on siis tämä Playbook, ja PowerPoint-tiedosto on tämä Workbook. Ja tämä Workbook on se, jota te voitte työstää. Täältä voi turhat sivut poistaa, ja ne tärkeät sivut tulostaa vaikka A3:lle, ja sitten myöskin digitaalisessa muodossa omalle yritykselle tehdä. Eli tämä on PowerPoint-tiedosto, jota te saatte muokata omaksenne. Voitte vaikka vetää sieltä lopulta, kun olette tehneet kanvakset valmiiksi, niin lyödä omat logot tänne ja tehdä sitten teidän oman näköisen. Tämä on teidän firman vastuullisuuden playbook. Ja tämä toimii sillä tavalla, että täällä näkyy nämä kanvakset, mitä täältä löytyy, eli nämä workshop- ja harjoitustyöt. Näitä on 2 kappaletta pääosin per kappale, pois lukien pari kappaletta, jossa on 1 ja 1 kappale, jossa on 3, mutta aina niin kuin noin about se pari kappaletta per kappale. Ja nämä limittyy aika pitkälle, eli nämä kasvaa toistensa päälle, että myöhemmissä työkaluissa sit hyödynnetään aikaisempien tuloksia. Nämä on kaikki, tässä ei ole sinällään niin kuin mitään, on jotain meidän itse muotoilemaa, mutta kaikki nämä löytyy jostain akateemista frameworkeista tai muuta, että näitä ei ole keksitty mistään ilmasta. Sen lisäksi tässä on tämmöinen pieni intro tämmöiseen kuvitteelliseen yritykseen, puuleluvalmistajaan,
Little Fin, jonka näkökulmasta me ollaan tehty täällä esimerkkitäytöt näille kanvaksille. Ja sen lisäksi noilla Canvas-sivuilla löytyy ihan videolinkki tai empedattu video, josta pystytte kuuntelemaan vielä erikseen ohjeistuksen nimenomaan sitä workshop-työtä varten sekä sitten esittelyn tämän mielikuvitteellisen yrityksen Little Fin näkökulmasta, että miten sitä asiaa ajateltiin tämän yrityksen aivoilla. Ja nyt kun mennään tähän ensimmäiseen kappaleeseen, niin meillä on täällä 2 työkalua. Toinen näissä on Stakeholder Map, jonka tarkoituksena on ymmärtää, että minkälaisessa ekosysteemissä me toimitaan. Tämä ei suoranaisesti edes vielä vastaa minkään vastuullisuusasioihin ihan kauheasti. Tämä enemmänkin rakentaa ymmärrystä sille, että kun me mietitään arvoketjua, jossain kohtaa viestintää ja näin poispäin, niin silloin meidän on niin kuin hyvä ymmärtää tämä meidän ekosysteemi ja ne toimijat, joihin meillä on vaikutusta, koska se on meidän sitä sosiaalisen vastuun ja ekologisen vastuun piiriä. Ja tämä toinen työkalu on arvoketjun määrittely, ja se liittyy hyvin pitkälle sit nimenomaan siihen, että pohditaan meidän vastuullisuusimpakteja ja vastuullisuuden rajapintoja suhteessa siihen arvoketjuun. Mutta jos mennään tähän ensimmäiseen työkaluun, niin nämä on nyt esitelty tällä tavalla täällä Playbookissa, katsotaan vielä näin, että toivon mukaan teilläkin näkyy mahdollisimman isona ja hyvin siellä teidän näytöllä. Niin on esittely. Tässä te näette pienemmällä kuvalla tämän varsinaisen työkalun. Täältä löytyy video, jonka voitte katsoa. Ne on aina muutaman minuutin videoita, jos esitellään tämä Playbook vielä kertaalleen. Jos vaikka niin kuin nämä selostukset tästä on unohtunut, tai jos haluatte englanninkielisen selostuksen, se löytyy aina tuolta, jos teillä on tiimissä englanninkielistä jengiä. Sitten tämä toinen slaidi on esimerkki. Tässä on niin kuin, auki kirjoitettu instruction, miten tätä voisi lähestyä, ja sitten tässä on nyt esimerkkinä tämän Little Finin näkökulmasta, että mitä me laitettiin tänne, kun me lähdettiin pohtimaan tätä tämmöisen mielikuvitteellisen yrityksen näkökulmasta. Ajatus on se, että lähdetään ensiksi määrittelemään näitä sisäisiä stakeholdereita. Ne nyt tyypillisesti on näitä työntekijöitä, omistajia ja sijoittajia, mutta tämä on niin kuin hyvä pohtia teidän yrityksen näkökulmasta, ketkä on täällä sisäisiä stakeholdereita meille. Sitten on ehkä hyvä niin kuin mennä kohti tätä upstreamia, joka on tavallaan se arvoketjun yläjuoksu, mistä se vesi virtaa, eli se tavaravirta tulee, niin mitä toimijoita siellä on? Siellä on ne teidän suorat toimittajat ja muut ja sitten aina materiaalivalmistajiin saakka tai materiaalituotantoon saakka. Ja downstream on sitten sitä asiakaspuolta, ne on ne ostajat, heidän mahdolliset heidän mahdolliset asiakkaansa ja niin poispäin. Sitten on tämmöisiä prosesseihin liittyviä stakeholdereita ja sitten on muita relevantteja stakeholdereita. Katsotaan tuosta vielä vähän isompana kuvana. Tämä on siis aina tästä löytyy nämä pari intro slaidia ja sitten löytyy tämä yksi slaidi, joka on ihan puhtaasti muokattava. Eli täällä jokainen komponentti on kopioitava, siirrettävä, uudelleen kirjoitettava. Tänne voitte pistää teidän omat tiedot ja näin poispäin. Eli tämä on niin kuin teidän käyttöön tarkoitettu. Mä ehkä suosittelisin, jos lähdette tähän workshoppaan teidän oman yrityksen kanssa, että mä poistaisin kaikki näistä bokseista täältä ensinnäkin ja tulostaisin nämä A3 ulos. Pistäisin seinälle teipillä kiinni ja ottaisin postitteja viereen ja sitten lähdettäisiin yhdessä miettimään tätä asiaa. Tämä niin kuin antaa teille ehkä fasilitoijana vähän ajatusta, että mitä täällä haetaan, mutta voi olla tosi hyvä, että myöskin tätä mietitään täysin puhtaalta pöydältä. Jos te yksin teette tätä duunia, niin kannattaa ehkä heti tehdä tästä, kopioitte yhden dian ja naputtelette täältä nämä pois äkkiseltään ennen kuin edes liikaa olette ajatellut ja lukenut niitä ja vertaatte sitten myöhemmin, että miten se teidän näkökulmasta meni, niin pääsette vähän niin kuin puhtaalta pöydältä tekemään sitä duunia ja puhtaalta pöydältä sitä ajattelua, ettei tämä liikaa häiritse teitä, mitä tässä puhuttiin. Eli noin voi ottaa pois, tulostatte A3 ja näin poispäin. Ja vielä tavallaan niin kuin ehkä nostaisin, että oleellista, että jos täällä on se upstream, täällä on se downstream, tämä saattaa tarkoittaa teillä, niin kuin täällä on todettukin, tämä voi olla suoraan nyt loppukäyttäjiä, tämä voi olla nyt jälleenmyyjiä, tämä voi olla jossain tuotteissa vaikka vanhempia ja lapset on niitä käyttäjiä. Siellä voi olla sitä second handia ja kaikkea muuta vastaavaa täällä alavirrassa.
Täällä on process relatedissä, täällä on kaikki tavallaan sellainen, joka ei ole materiaalivirtaan suoraan sidonnaista, mutta ne on teidän suoranaisia kumppaneita, tyypillisesti sellaisia, joille te maksatte rahaa, tai jotka maksaa rahaa teille jossain tilanteessa ehkä, mutta tyypillisesti sellaisia, joille te maksatte rahaa palveluista, on ne sitten maksupalveluita tai näin poispäin. Logistiikkapalvelut on varmaan just vähän sellaisia, jotka menee vähän tähän niin kuin rajapintaan, että kumpaan nyt sitten on. Ja nämä muut relevantit stakeholderit, ne voi olla sinällään mitä vaan ihan yhteiskunnasta, vaikka ehkä jossain statustuotteessa niihin ihmisiin, joilla ei ole varaa ostaa sitä tuotetta, ne voi olla teidän jonkinlaisia stakeholdereita, että miten tavallaan teidän toimintanne vaikuttaa esimerkiksi heihin tai jotain muuta vastaavaa. Ja tämä olisi se eka duuni. Miettikää, mikä on se teidän ekosysteemi, jossa te toimitte, jotta ymmärretään kaikki ne toimijat ja se vaikutuspiiri, jossa me toimitaan. No tämän jälkeen mennään sitten tähän arvoketjuun. Ja arvoketjun osalta jälleen kerran sama juttu, täältä löytyy videot ja muut, mutta mennään suoraan tähän varsinaiseen karttaan. Täällä on nämä kaikki kohdat muokattavissa, nämä tekstiaihiot, ja voitte kirjoittaa tänne muutakin. Eli täällä on taas sama ajatus. Täällä on se upstream, eli siellä on se kaikki materiaalituotanto, kaikki tuotanto, minkälaista se teillä ikinä onkaan. Onko teillä siellä tukkuja, brändejä, suoraan valmistus vai mitä teillä täällä oikein on. Täyttäkää tänne tavallaan se ekosysteemin osatekijät, mitä sinne kuuluu. Ihan pieni hetki, koira taas ulisee tuossa vieressä, niin pyydän puolisoa hakemaan sen pois, pahoittelut siitä. Sitten tässä on sisäisiä prosesseja, jotka on määritelty tähän valmiiksi. Niitä ei voi pääosin muuttaa, koska tyypillisesti suuri osa näistä on teille tavallaan lukittuja, että nämä on niin kuin osa teidän toimintaa. Mutta täällä on muutama boksi, johon voitte liittää muutaman sisäisen prosessin. Ja sitten toisaalta täällä downstreamista samalla lailla taas consumers, resellers, voitte miettiä, että mitä tuonne kuuluu. Mutta se oleellista on se, että kun teillä on tämä kartta tavallaan ja nämä osa-alueet täällä selkeät, niin ottakaa vaikka kahdenvärisiä lappuja. Te voitte lähteä pistämään tänne teidän positiivisia impakteja, vastuullisuusimpakteja ja negatiivisia vastuullisuusimpakteja. Minkälaisia te saatte aikaa? Voi olla, että voisitte vielä erotella, että sosiaaliset vastuullisuusimpaktit, jotka on negatiivisia ja positiivisia, ja sitten ekologiset vastuullisuusimpaktit, jotka on negatiivisia ja positiivisia. Nämä voisi ehkä erotella jopa. Mutta tavallaan tämä on tämmöinen hyvin holistinen harjoitus, mihin tässä ensimmäisessä kappaleessa pyritään. Eli täällä ei ole vielä mittausta tai muuta takana, eikä mitään semmoista kuin formaalimpaa käsittelyä. Se tulee tuossa seuraavassa kappaleessa. Sen kautta sitten rakennetaan teille vielä, ja toivon mukaan kaivetaan ja löydetään semmoisia konkreettisempia osa-alueita ja vähän niin kuin ehdotetaan ja tutkitaan, ettei mitään ole unohtunut. Mutta tämä on tavallaan se teidän oman tiimin semmoinen ensimmäinen kosketuspinta tähän, että nyt kun te olette puhunut siitä, että mitä teidän asiakkaat haluaa vastuullisuudelta, te olette puhunut siitä, että mitä vastuullisuus perinteisesti on. Ja sitten sen jälkeen te lähdette miettimään sitä teidän omaa arvoketjua, sen isoimpia vastuullisuusimpakteja. Mun kokemuksen mukaan tämä oli kuitenkin usein se tärkein harjoitus tässä, kun me eri firmojen kanssa tätä harjoiteltiin, että tämmöiset kaikki valmiit listat, mitä esimerkiksi siinä kakkoskappaleessa tulee, niin siellä on tärkeitä asioita, mutta tämä on se, mistä löytyy teidän liiketoiminnalle ne tavallaan ominaisimmat osa-alueet, joihin usein sit pitää keskittyä myöskin siinä jatkotyössä. Eli mitä positiivisia ja negatiivisia vastuullisuusimpakteja teidän yrityksellä on? Voitte nyt esimerkkejä tuolta vähän katsella, mutta oleellista on se, että lähtee hyvällä tiimillä 3-4 henkeä miettimään sitä ihan out of the box, ilman mitään ja täysin tyhjältä kanvakselta. Sen pohjalle on sitten hyvä lähteä rakentamaan sitä vastuullisuustyötä jatkossa. Ja tämä nyt oikeastaan oli tässä aika pitkälle tämän ensimmäisen webinaarin ja tämän ensimmäisen kappaleen tarina. Ei kauhean
ihmeellistä, ei ihan kauhean iso duuni tehtäväksi, vaatii teiltä sen hyvän, mukavan puolen päivän workshopin, vähän jotain rusinoita ja vissyvettä pöytään ja semmoinen niin kuin hyvä fiilis ja olotila ja lähteä katsomaan asioita vähän boksin ulkopuolelta, että miten me toimitaan, mitkä on meidän vastuullisuusimpaktit, mitä asiakkaat arvostaa ja mikä on meidän rajapinnat tässä meidän liiketoiminnassa siihen näihin tyypillisiin vastuullisuuden osa-alueisiin. Tämän pohjalta mä avaisin keskustelun kauheasti, että tässä eikä olekaan tullut oikeastaan kysymyksiä tässä matkan varrella, mutta nyt voidaan niin kuin avata ihan täysin keskusteluaiheesta ja jos on mitään kysymyksiä tai muita, niin voidaan sparrailla aihetta. Mutta tämän pohjalta mä nyt rohkaisin, että toivon mukaan saataisiin mahdollisimman moni teistä halkita webinaarisarjan, joko vaan hakemaan sitä lisäymmärrystä näiden osa-alueiden kautta, mutta tietysti kaikista mieluiten viemään tätä prosessia läpi teidän yrityksessä. Nyt ottaa tavallaan nämä opit ja ottaa noi työkirjat ja kerätä se oma tiimi ja tehdä se duuni. Ja jos siinä on jotain kysymyksiä tai tukitarpeita, niin olkaa muuhun yhteydessä. Näin. Kiitoksia.